Hei, olen Julia. Nousemme nyt laulamaan alkulaulun ja seisomme koko laulun ajan. Kristus on. Isän ja pojan ja pyhän hengen nimeen. Amen. Herra, olkoon teidän kanssanne. Niin myös sinun hengesi kanssa. Tervetuloa Helsingin Luterkirkon Jumalan palvelukseen. Ja tervetuloa myös YouTuben kautta katsojat. Tämä on vissiin tämmöinen ensimmäiset tulevat viimeisiksi meininki, kun kaikki on siellä takana. Mutta tulkaa nyt joskus ensimmäiseksi tänne ihan eturiviin asti. Mun nimeni on Martti Haverinen ja toimin tässä messussa liturgina ja saarnaan ja ehtoollisella avustaa Juha-Pekka Heino. Ja musiikista vastaavat Risto, Hanna, Aino ja Julia. Ja pyhäkoulu ja raamattukerho ovat vielä kesätauolla ja ne jatkuvat 14.8. eli pari viikon päästä. Ja silloin on myös sitten tällainen lasten siunaaminen tähän alkavaan syyskauteen. Tekniikasta vastaa Soili Haverinen ja Luterkirkon teologia, Justus ja Jeremias siellä sitten striimaamassa. Messutiiminä on pop-up-tiimi ja kirkkokahvia tänään saa aulassa ja niiden kahvien kanssa voi mennä myös alakertaan. Ja jos kirkkokahvi venyy oikein pitkäksi, niin tuossa on ihan vastapäätä avattu tuo hotellimestari, että sinne voi mennä sitten yöksi. Hotellimestariin tämä vastapäätä. Luterkirkon tulevasta viikkotoiminnasta on ehkä jotain infoa jossain, mutta sen voi tilata myös sitten sähköpostiin osoitteessa luterkirkko.fi/viikkoinfo. Tänään on naisten Euroopan mestaruuskisojen jalkapallon loppuottelu. Suomen maajoukkueella ei nämä kisat menneet ihan putkeen, kun tappio tuli kaikista alkulohkon peleistä.
Vuosi sitten myös miehet pelasivat EM-kisoissa. Ja silloin hoilattiin runsaasti tätä Olympiastadionin kannutuspäädyn Pohjois-Kaarteen tunnetuksi tekemää huutoa. Oi Suomi on! Oi Suomi on! Niin ihana. Ylen jalkapallon lähetyksissä harvemmin kuultiin sen loppuosaa, joka menee siis oi Suomi on, niin ihana, on meillä sauna, viina ja kirves, oi Suomi on niin ihana. Tuo huuto on alun perin varmaankin kehitetty vitsillä, mutta kuitenkin siinä pyritään uhoamaan jotain siitä, millä voimalla Suomen joukkueen uskotaan taistelevan. Mielenkiintoista on, että Jumala on kutsunut meidät taistelemaan kolmen armon välineen kautta ja siitä saatavasta voimassa. Saunan sijasta meidän voimamme on, tai siis saunan sijasta meidät pestään puhtaaksi kasteessa, eikö niin? Viinan sijasta meidän voimamme on ehtoollisviinissä ja leivässä, jossa Kristus lahjoittaa ruumiinsa ja verensä. Ja kirveen sijasta meille on annettu Jumalan sana, joka on elävä ja väkevä, terävämpi kuin mikään kaksiteräinen miekka. Eli jättäkäämme siis ihan oma uhoaminen nyt sikseen ja tunnustamme Kristuksen sovintovereen turvaten syntimme yhteen ääneen. Pyhä Jumala, rakas taivallinen Isä, sinä tunnet minut paremmin kuin minä ja silti rakastat minua. Synti ei ole vain minun teoissani ja puheissani. Se on sydämessäni, tahdossani ja ajatuksissani. En voi itse pelastaa itseäni, koska minussa ei ole mitään täysin puhdasta. Armahda minua, pelasta minut ja pese minut puhtaaksi poikasi Jeesuksen Kristuksen pyhällä verellä. Kuule nyt myös hiljainen anteeksi pyyntöni. Näin sanoo Herra, älä pelkää. Minä olen lunastanut sinut. Minä olen sinut nimeltä kutsunut. Sinä olet minun. Vaikka vuoret järkkyisivät ja kukkulat horjuisivat, minun rakkauteni sinuun ei järky, eikä minun rauhanliittoni horju. Jeesuksen Kristuksen ja hänen seurakuntansa palvelijana julistan sinulle kaikki sinun syntisi anteeksi, Isän ja Pojan ja Pyhän Hengen nimeen. Aamen. Me noustaan nyt laulamaan Jumalalle kunnia ja kiitosta. Thank you.
Seuraavaksi voit rukoilla niiden aiheiden puolesta, joita heijastetaan tuonne seinälle, tai voit rukoilla sydämellesi olevien muiden aiheiden puolesta. Voit lähettää rukousaiheita rukoiltavaksi esimerkiksi tuon rukouskynttelikön luona olevan tabletin kautta tai sitten nettisivulla lutherkirkko.fi/yhteys. Siellä on sellainen lomake. Minä ja Soili Haverinen ollaan myös käyttävissä, jos tahdot henkilökohtaista rukousta tämän jumalapalveluksen jälkeen. Nyt me rukoilemme.
vapahtajamme Jeesus Kristus. Kiitos, että annat meille juhlahetkiä, aikoja, jolloin voimme kokea sinun läsnäolosi erityisen voimakkaasti. Auta, että me kuitenkaan perustaisi uskoamme tunteiden varaan. Kiitos Raamatun sanasta, joka ei muutu. Kiitos, että olet luvannut olla kanssamme kaikki päivät maailman loppuun asti. Aamen. Moi. Mun nimi on Lassi. Ja nyt me noustaan kuulemaan Jumalan sanaa toisen Pietarin kirjan ensimmäisestä luvusta. Emmehän me silloin, kun saatoimme teidän tietoon ne Herramme Jeesuksen Kristuksen voiman ja tulemisen, olet lähteneet seuraamaan mitään ovella sisäpitettyjä taruja, vaan olimme omin silmin saaneet nähdä hänen jumalallisen suuruutensa. Hän sai Jumalalta, Isältä, kunnia ja kirkkauden, kun hänelle kantautui ylhäisimmän kirkkauden ääni. Tämä on minun rakas poikani, johon minä olen mieltynyt. Tämän äänen me itse kuulimme tulevan taivaasta, kun olimme hänen kanssaan pyhällä vuorella. Tämä on Jumalan sana. Jumalalle kiitos. Laulamme vielä seuraavan laulun ja kuuntelemme evankeliumitekstin seisaalleen. Pyhäkoulu ja Raamattukerho ovat vielä tämän ja ensi sunnuntain kesätauolla. Voima, lempeys ja viisaus tulkoon yllemme.
kirkastus sunnuntain. Evankeliumin teksti on Matteuksen evankeliumin luvusta 17. Kuuden päivän kuluttua Jeesus otti mukaansa Pietarin sekä Jaakobin ja tämän veljen Johanneksen ja vei heidät korkealle vuorelle yksinäisyyteen. Siellä hänen ulkomuotonsa muuttui heidän nähteensä. Hänen kasvonsa loistivat kuin aurinko ja hänen vaatteensa tulivat valkeiksi kuin valo. Samassa heille ilmestyivät Mooses ja Elia, jotka keskustelivat Jeesuksen kanssa. Pietari puuttui puheeseen ja sanoi Jeesukselle, Herra, on hyvä, että me olemme täällä. Jos tahdot, teen tänne kolme majaa, sinulle ja Moosekselle ja Elialle. Pietarin vielä puhuessa loistava pilvi verhosi heidät ja pilvestä kuului ääni. Tämä on minun rakas poikani, johon minä olen mieltynyt. Kuulkaa häntä. Kun opetuslapset kuulivat äänen, he heittäytyivät maahan kasvoilleen suuren pelon vallassa. Mutta Jeesus tuli heidän luokseen, kosketti heitä ja sanoi, nouskaa, älkää pelätkö. Ja kun he nostivat katseensa, he eivät nähneet ketään muuta kuin Jeesuksen yksin. Tämä on pyhä evankeliumi. Ylistys sinulle, Kristus. Mitä tärkeämpi tapaaminen on kyseessä, niin oletan, että sen paremmin yrität varmistaa, että olet ajoissa paikalla. Toisinaan se, kuka antaa odotuttaa itseään, saattaa yrittää osoittaa sillä valtaansa ja asemaansa. Vladimir Putin tapasi Erdoganin Teheranissa, Iranissa toissa viikolla. Ja yleensä Putin on se, joka on antanut odotuttaa itseään monissa eri tapaamisissa, joskus jopa tuntikausia. Mutta tällä kertaa hän joutuikin jonkin aikaa odottelemaan tiedotusvälineiden edessä Turkin presidenttiä saapuvaksi. Putinin ilmeet ja hermostunut heilunta tallentuivat videolle. Wikipedian mukaan huippukokous on valtion tai hallituksen päämiesten välinen kokous, joka yleensä sisältää tiukat turvallisuusjärjestelyt ja ennalta sovitun asialistan. Jeesuskin suuntasi huippukokoukseen ja oli paikalla jo ennen kuin Mooses ja Elia ilmestyivät. Jeesus saapui vain kolmen lähimmän opetuslapsensa kanssa ilman massiivisia turvallisuusjärjestelyjä. Katsotaan tänään huippukokouksen liittyen kolmea virallista asiaa. Ensinnäkin todetaan läsnäolijat ja toiseksi katsotaan asialista ja kolmanneksi ilmoitusasia. Sitä on vaikea sanoa, oliko se miitinki nyt sitten ihan huipulla vai jossain alempana vuoren rinteellä ja mikä se korkea vuori lopulta oli. Vuoren nimeä kun ei Raamatussa mainita. Koska Jeesuksen ulkomuoto muuttui siellä, hänen kasvonsa loistivat kuin aurinko ja hänen vaatteensa tulivat valkeiksi kuin valo. Sitä vuorta on tavattu kutsua kirkastusvuoreksi. Yhtenä vaihtoehtona sen sijainniksi on pidetty Hermonin vuorta nykyisellä Israelin ja Libanonin ja Syyrian rajalla. Matteuksen evankeliumissa, kun on vähän aiemmin kerrottu, että Jeesus ja opetuslapset olivat Filippoksen Kesarean seudulla, joka on aivan siellä Hermonin lähellä. Hermon on lähes 3 kilometriä korkea, mutta nyt siellä pääsee hissillä ainakin johonkin asti, koska siellä on laskettelukeskus. Siellä ei siis enää tarvitse kavuta koko matkaa apostolin kyydillä. Toisena vaihtoehtona kirkastusvuoreksi on tarjottu Taborin vuorta, jolla
on korkeutta reilut 500 metriä yli sen. Se on siis vähän korkeampi kuin levitunturi, mutta reilusti yli 100 metriä matalampi kuin ylläs. Nyt sinnekin pääsee ylös asti ajamaan autolla sellaista jyrkkää, mutkittelevaa tietä pitkin, ja sinne laelle on rakennettu kirkko. Taborin vuori on alle 10 kilometrin päässä Jeesuksen kotikaupungista Nasaretista itään. Ehkä hän oli skidinä leikkinyt siellä muiden lasten kanssa Kukkulan kuningasta. Tuo kirkostumisen ihme ja Mooseksen ja Elian ilmestyminen, joista tämän päivän tekstissä kerrotaan, voi kuulostaa paksulta. Paikalla ollut Jeesuksen opetuslapsi Pietari tiedosti kyllä sen. Ja siksi hän kirjoitti toisessa kirjeessään, että ei hän ja muut opetuslapset lähteneet seuraamaan mitään ovelasti sepitettyjä taruja, vaan he olivat omin silmin saaneet nähdä hänen, eli Jeesuksen, jumalallisen suuruutensa. Ehkä sinä mietit sitä, mikset esimerkiksi sinä saa kokea elämässäsi tuollaista samanlaista kirkastusvuorihetkeä, jolloin kaikki Jumalaan liittyvä näyttäytyy niin kirkkaana ja sädehtivänä. Jeesuksen kirkastumisen hetkellä sinne ilmestyivät siis myös Mooses ja Elia. Kyseessä ei ollut mikään normitapaaminen, sillä Israelin kansaa johtaneen Mooseksen elämä oli päättynyt jo reilusti yli 1000 vuotta aiemmin. Ja profeetta Eliakin oli toiminut jo 800-luvulla ennen Kristusta. Tuo ilmestyminen kirkastusvuorella oli kai jännä hetki heille itselleenkin, vaikka he olivatkin jo muinoin eläneet kovin ihmeellisen elämän. Esimerkiksi silloin, kun Jumala kutsui Mooseksen hommiinsa, se oli mahdollisesti juuri esiolevainen Jeesus, joka ilmestyi palavassa pensaassa Moosekselle Siinain vuorella. Herran kirkkaus loisti tulen liekkinä, mutta se tuli ei polttanut sitä pensasta poroksi. Ja silloin Mooses oli ollut hämmästyneenä, niin kuin Pietari nyt kirkastusvuorolla. Eliallekin Herran ihmeellinen tuli oli tullut tutuksi. Erikoista on, että Elia ei elinaikanaan kohdannut kuolemaa, sillä tuliset vaunut ja tuliset hevoset ilmestyivät hakemaan hänet tuulen pyörteessä taivaaseen. Olisi ollut traagista, jos ne näyttävät tuliset vaunut olisivatkin polttaneet hänet siinä tilanteessa poroksi. Mitä heillä oli kirkastusvuoren huippukokouksen asialistalla? Lukan evankeliumin mukaan Mooses ja Elia ilmestyivät taivaallisessa kirkkaudessa keskustelemaan Jeesuksen kanssa tämän poislähdöstä, joka oli toteutuva Jerusalemissa. Se ei siis ollut mikään kevyt ja leppoisa aihe. Vuosisatoja aikaisemmin Mooses ja Elia olivat kumpikin olleet vuorollaan eräällä toisella vuorella, Horebilla, eli Siinain vuorella. Ja silloin he molemmat olivat epäilleet kutsumustaan. Mooses toivoi, että Jumala lähettäisi hänen sijastaan jonkun muun.
Ennen Horebille saapumistaan Elia oli puolestaan suorasanaisesti ilmoittanut Jumalalle jopa haluavansa kuolla. Mooses oli päätynyt Horebille uuden pitkän elämänvaiheensa kautta, koska hän oli surmannut egyptiläisen. Ja Elia oli päätynyt Horebille, kun hän oli surmannut Baalin profeettoja. Elian henki haluttiin riistää, mutta Mooseksen kohdalla ne, jotka olivat tavoitelleet Mooseksen henkeä, olivat jo kuolleet. He olivat siis omassa elämässään kokeneet, miltä oli tuntunut paeta ja väistellä kuolemaa. He olivat kokeneet huiput ja aallon pohjat, olleet vastahakoisia ja väsyneitä tehtävästään. Mikä niitä Moosesta ja Eliaa sitten oikein oli hirvittänyt ja väsyttänyt? Kerta toisensa jälkeen heidän piti mennä kuninkaiden ja kansan eteen sanomaan suututtaviakin asioita. Voitko sinä kuvitella itseäsi haastamassa tänä päivänä valtaa pitäviä ja kansakunnan henkisiä johtajia pitämään kiinni Jumalan käskyistä? Eikö olisi miellyttävämpää puhua mukavista asioista, kuten puutarhan hoidosta tai urheilusta? Voit valita niistä jommankumman tai molemmat. Väsyttääkö jo pelkkä ajatus siitä, että kerta toisensa jälkeen sinun pitäisi kutsua Suomen kansaa Jumalan sanan mukaiselle tielle, myös lakia julistaen, evankeliumin lisäksi? Mooseksen ja Elian elinpäivät eivät välttämättä olleet aina helppoja ja mukavia, vaikka Herra olikin heidän kanssaan. He tarvitsivat tukea ja rohkaisua. Mutta Herran palvelijoina he kuitenkin toimivat loppuun asti. Siitä, että Mooses ja Elia tulivat kirkastusvuorella keskustelemaan Jeesuksen kanssa tämän pois lähdöstä, on varmasti ollut merkitystä ihmiseksi syntyneelle Jeesukselle. Hän kun ei voinut väistää raakaa kuolemaa, jonka hän tiesi lähestyvän kovaa vauhtia. Viimeisenä yönä ennen kuin Jeesus naulittiin ristin puuhun, ne samat kolme opetuslasta, Pietari, Jaakob ja Johannes, olivat mukana, kun Jeesus rukoili tuskan vallassa Getsemanen puutarhassa Jerusalemin kaupungin muurien ulkopuolella. Hänen tiensä johti kirkastusvuorelta kohti täydellistä pimeyttä. Kun kirkastusvuorella nuo opetuslapset lopulta nostivat katseensa, he eivät nähneet ketään muuta kuin Jeesuksen yksin. Getsemanessa he puolestaan jättivät hänet yksin ja pakenivat. Ehkä siis toivot, että saisit kokea yhtä ihmeellisiä asioita kuin opetuslapset kirkastusvuorella. Mutta edes sellainen kokemus ei saanut opetuslapsia seuraamaan Jeesusta loppuun asti. He eivät vielä luottaneet Jumalan sanaan siihen, mitä Jeesus oli heille puhunut. Vielä Getsemanessa Pietari yritti voimakeinoin vastustaa sitä,
mitä Jeesus oli ennalta ilmoittanut. Pietari oli valmis tappamaan Jeesuksen tähden, mutta ei kärsimään Jeesuksen tähden, koska hän pakeni ja vähän myöhemmin kielsi edes tuntevansa Jeesusta. Vaikka Pietari oli siis kirkastusvuoren tapahtumien silminnäkijä, vasta myöhemmin Pyhän Hengen kautta hän ymmärsi, että Jeesuksen tuli kärsiä ja kuolla. Kirkastusvuorella kuulunut taivaallisen isän ääni sanoi, tämä on minun rakas poikani, johon minä olen mieltynyt. Kuulkaa häntä. Siksi Pietari kehotti kirjeensä lukijoita, meitä kaikkia, luottamaan profeetallisen sanaan kuin pimeässä loistavaan lampuun. Jumalan ilmoitus, hänen sanansa, välittää nimittäin myös sinulle ikuisen elämän. Jumalan pyhyys ja rakkaus sinua kohtaan näkyy kirkkaimmin Kristuksen veriuhrissa. Jeesuksen suuri tuska liittyy ennen kaikkea siihen, että hän joutui kohtaamaan pyhän Jumalan vihan tulen kaikkea syntiemme kohtaan. Herran kirkkaus ei ole yhtä triviaali kuin sähkövalo, vaan jotain sellaista, jonka edessä me syntiset kauhistumme. Kun Mooses puhui Siinain vuorella Herran kanssa, hänen omat kasvonsa säteilivät, ja hänen piti verhota kasvonsa, koska ihmiset pelkäsivät. Kun Herra sillä samaisella vuorella kulki vuosisatoja myöhemmin Elian ohi, hiljaisessa huminassa, Elia peitti kasvonsa viitallaan. Jeesus vuodatti verensä, koska hän halusi pelastaa koko maailman, eli myös sinut, pyhän Jumalan vihalta ja ikuisesta tuomiosta. Siksi Jeesuksen tähden saat uskoa kaikki syntisi anteeksi. Mooses ja Elia eivät saaneet jäädä Horebin vuorelle, vaan Jumala lähetti heidät takaisin kansansa pariin toteuttamaan heille annettua tehtävää. Kirkastusvuorolla Pietari ehdotti majojen rakentamista, ilmeisesti lehtimajan juhlien rakentamisen idealla, mutta eteenpäin oli lähdettävä. Myös Pietari, Jaakob ja Johannes saivat Jumalalta haastavan elämän tehtävän toteutettavaksi. Pietari ja muut opetuslapset saivat vähän Jeesuksen kuoleman ja ylösnousemuksen jälkeen helluntaina kokea Jumalan ihmeellisen tulen, joka ei polttanut heitä poroksi, kun Jumala vuodatti heihin Pyhän Henkensä. Myös sinulle on lahjoitettu Pyhä Henki, kun Jumala on ottanut sinut omakseen kasteessa. Mutta niin kuin juuri ennen kirkastusvuoren tapahtumia Matteuksen evankeliumissa kerrotaan ristin kantamisesta, myös sinun elämässäsi Jumalan kirkkaus liittyy jollain salatulla tavalla Jeesuksen seuraamiseen uskollisesti silloinkin, vaikka se johtaisi vaikeisiin vaiheisiin. Kerran, päivien päätyttyä, Kristus korottaa sinutkin omaan korkeuteensa ja kirkkauteensa. Rukoillaan.
Rakas Jumala, kiitos siitä, että Kristus suostui luopumaan taivaallisesta kirkkaudestaan, kärsimään ja kuolemaan, jotta me saamme syntimme anteeksi. Kiitos, että se uhriveri riitti ja nyt Kristus elää ja hallitsee ikuisesti. Auta meitä suuntaamaan ajatuksemme siihen, että kerran me saamme nähdä sinut kasvoista kasvoihin ja toteuttaa uskollisesti ne tehtävät, jotka olet meille elinajaksemme antanut. Jeesuksen nimessä. Aamen. Nousemme nyt tunnustamaan uskomme yhteisen tai apostolisen uskontunnustuksen mukaan. Minä uskon Jumalaan, Isään kaikkivaltiaaseen, taivaan ja maan luojaan, ja Jeesukseen Kristukseen, Jumalan ainoaan poikaan, meidän Herramme, joka sikisi pyhästä hengestä, syntyi neitsyt Marjasta, kärsi Pontius Pilatuksen aikana, ristiin naulittiin, kuoli ja haudattiin, astui alas tuonelaan, nousi kolmantena päivänä kuolleista, astui ylös taivaisiin, istuu Jumalan, Isän kaikkivaltiaan oikealla puolella ja on sieltä tuleva tuomitsemaan eläviä ja kuolleita. Ja pyhän henkeen, pyhän yhteisen seurakunnan, pyhän yhteyden, syntien anteeksi antamisen, ruumiin ylösnousemisen ja iankaikkisen elämän. Nyt seuraavan laulun aikana voit antaa rukoustukesi ja lahjasi tämän Helsingin Luther-kirkon toiminnan mahdollistamiseksi. Ja voit lahjoittaa esimerkiksi MobilePay-puhelinsovelluksella ja siinä on numero 67169. Ja voit lahjoittaa myös nettisivulla taivaallinenlahja.fi kautta Helsingin-Luther-kirkko. Ja kun lähti laulun aikana, on mahdollisuus lahjoittaa myös pankkikortilla tuolla aulan puolella tai vahtimestarin kopissa. Jos kirkastusvuori on Taaborin vuori, siis sitä ei tiedetä, mutta jos se on, niin se oli vähän ehkä hassu törmätä siellä ylhäällä kirkkorakennuksen, kun Pietari ei päässyt rakentamaan siellä edes niitä majoja. Mutta Israelissa on kirkkoja vähän joka paikassa, missä uskotaan Jeesukseen tehneen jotain erikoista. Jeesus ei elämänsä aikana käynyt täällä Kampissa, mutta silti tässä on kirkko. Mutta Jeesus on sanansa ja sakramenttiensa kautta läsnä myös täällä. Ja niiden yhteyteen me täällä Helsingin Luther-kirkossa haluamme kutsua pääkaupunkiseudun ihmisiä, jotta mahdollisimman moni saisi kerran katsella Jumalan kasvoja kirkkaudessa. Tue nyt tätä yhteistä työtä. Herra, lahjamme siunatkoon. Herra,
siunamme kolehdin yhteen ääneen. Sinusta, Jumala, on kaikki lähtöisin, ja sinun luoksesi olemme matkalla. Opeta meitä käyttämään oikein tämä elämämme lyhyt aika, ja jakamaan sinulta saamamme hyvä. Siunaa nyt tämä yhteinen lahja. Amen. Kiittäkäämme Herraa, Jumalaamme. Totisesti on oikein ja arvollista, että me kiitämme sinua ja aina ja kaikkialla, pyhä Herra, kaikkivaltias Isä, ihan kaikkineen Jumala, Jeesuksen Kristuksen meidän Herramme kautta. Hän on kärsinyt kuoleman meidän puolestamme ja ylösnousemisellaan avannut meille tien ikuiseen elämään. Me kiitämme sinua tästä taivaan lahjasta ja laulamme sinulle ylistystä enkelien ja kaikkien pyhien kanssa. Pyhä Isä, koko luomakunta ylistää sinua, kaiken elämän antajaa. Sinä et hylännyt luotujasi synnin ja kuoleman valtaan, vaan lähetit ainoan poikasi ihmiseksi pelastamaan meidät. Me kiitämme sinua lunastuksesta, jonka olet valmistanut meille hänen täydellisellä uhrillaan ristin puussa. Hän maksoi velkamme ja teki rauhan sinun ja meidän välillemme. Herramme Jeesus Kristus, sinä yönä, jona hänet kavallettiin, otti leivän, siunasi, mursi ja antoi sen opetuslapsilleen sanoen, ottakaa ja syökää, tämä on minun ruumiini, joka annetaan teidän puolestanne, tehkää se minun muistokseni. Samoin hän otti maljan, kiitti ja sanoi, ottakaa ja juokaa tästä te kaikki. Tämä malja on uusi liitto minun veressäni, joka vuodatetaan teidän puolestanne syntien anteeksi antamiseksi. Niin usein kuin te siitä juotte, tehkää se minun muistokseni. Me riemuitsemme kaikesta siitä, mitä poikasi on puolestamme tehnyt. Ja vietämme tätä pyhää ateriaa, jossa tulemme osallisiksi Kristuksen lunastuksen salaisuudesta. Me muistamme hänen kuolemaansa, ylösnousemustaan ja taivaaseen astumistaan. Me odotamme hänen paluutaan kirkkaudessa. Lähetä pyhä henkesi siunaamaan meitä, että ottaisimme uskossa vastaan poikasi ruumiin ja veren. Yhdistä meidät häneen ja toisiimme. Auta meitä antamaan itsemme eläväksi uhriksi Kristuksessa, sinulle kiitokseksi ja kunniaksi. Hänen kauttaan, hänen kanssaan ja hänessä kuuluu sinulle, kaikkivaltias Isä, Pyhän Hengen yhteydessä, kunnia ja kirkkaus, aine ja ikuisesti. Aamen. Rukoilemme yhteen ääneen niin kuin vapahtajamme Jeesus Kristus on meitä opettanut. Isä meidän, joka olet taivaissa, pyhitetty olkoon sinun nimesi, tulkoon sinun valtakuntasi, tapahtukoon sinun tahtosi, myös maan päällä, niin kuin taivaassa. Anna meille tänä päivänä meidän jokapäiväinen leipämme, ja anna meille meidän syntimme anteeksi, niin kuin mekin anteeksi annamme niille, jotka ovat meitä vastaan rikkoneet. Äläkä saata meitä kiusaukseen,
vaan päästä meidät pahasta. Sillä sinun on valtakunta ja voima ja kunnia iankaikkisesti. Amen. Herran rauha olkoon teidän kanssanne. Niin myös sinun henkesi kanssa. Jumalan karitsa. Savutaan ehtoolliselle tästä keskikäytävän pitkin ja siitä pikarin mukaisin. Ja pikarin voi palauttaa sitten tuonne korkealle pöydälle siellä oleville tarjottimille. Gluteenittoman leivän ja alkoholittoman viinin saa erikseen pyydettäessä. Jeesus on todellisesti läsnä meidän keskellämme tässä leivässä ja viinissä ja hän antaa niiden välityksellä syntimme anteeksi. Jeesus sanoo, tulkaa minun luokseni, kaikki te työn ja kuormien uuvuttamat. Minä annan teille levon. Tämä on meidän Herramme Jeesuksen Kristuksen ruumis, sinun puolestasi annettu. Tämä on meidän Herramme Jeesuksen Kristuksen ruumis, sinun puolestasi annettu. Tämä on meidän Herramme Jeesuksen Kristuksen ruumis, sinun puolestasi annettu. Tämä on meidän Herramme Jeesuksen Kristuksen ruumis, sinun puolestasi annettu. Tämä on meidän Herramme Jeesuksen Kristuksen ruumis, sinun puolestasi annettu. Tämä on meidän Herramme Jeesuksen Kristuksen ruumis, sinun puolestasi annettu. Tämä on meidän Herramme Jeesuksen Kristuksen ruumis, sinun puolestasi annettu. Tämä on meidän Herramme Jeesuksen Kristuksen
Jeesuksesta laulan, niin kauhana pidän.
Me olemme ottaneet vastaan Herran Jeesuksen Kristuksen. Hän varjelkoon meidät ihan kaikkiseen elämään. Aamen. Rukoilemme. Herra, kaikkivaltias Jumala, sinä teit meidät osallisiksi pyhästä ehtoollisesta. Me kiitämme sinua tästä lahjasta ja rukoilemme. Tee meidät kaikkien pyhiesi kanssa osallisiksi myös taivaan juhla-ateriasta. Tätä pyydämme Jeesuksen Kristuksen, meidän Herramme kautta, joka elää ja hallitsee sinun ja Pyhän Hengen kanssa aina ja ikuisesti. Aamen. Herran seurakunta nousi ottamaan vastaan Herran siunaus ja lauletaan myös sitten loppulaulu seisteen. Herra, siunatkoon sinua ja varjelkoon sinua. Herra, kirkastakoon kasvonsa sinulle ja olkoon sinulle armollinen. Herra, kääntäköön kasvonsa sinun puoleesi ja antakoon sinulle rauhan. Isän ja Pojan ja Pyhän Hengen nimeen. Aamen. Tervetuloa kohta kirkkokahville ja kirkkokahvien kanssa voi mennä myös alakertaan. Lähtekää rauhassa ja palvelkaa Herraa iloiten.